Siellä on nyt semmoinen tilanne, mikä oikeastaan muutama sana. Siellä on semmoinen kuin päämajan viestiverkko olemassa, johon kuuluu sitten tuo päämaja Mikkelistä, sitten viestikeskus, eli Jalkaväkimuseo Mikkelistä ja viestikeskus Lokki siitä puolesta. Ja sitten Turun lähellä on tämä Mannerheimin Ritahipuisto, josta sitten tuo video. Ja nyt siinä on tällä taajuudella sitten näitä sen päämajalle aseminen myötä. Se otetaan vuoroa, että Anna myös sähkötoksu. Joo, sähkö. Mitenköhän sitä osoittaa? Niilläkään on muistissa niin. Oo, teillä. Älä noin. Niin. Tuli semmoinen kerta. Ei ole toinen. Joo, mutta Värtsissä ainakaan kirjoittaa. Noita taas vuosi sitten tarvittiin. Noita taas vuosi sitten tarvittiin. Joo, Toinen kantaa sitten patteria. eihän näissä paljon eroa. Tällä Sitten oli jännä juttu. Ajaa samaa aisia ja vielä vähän paremmin. Kuulin tuosta, kun tämä on kantamisen aikana, kun tuossa yhdistetty nämä valkoon. Toinen mistä. Ai niin, ne on lähellä. Niin, ja sitten kun luettiin, että Helmavaara piti syöksyä läpi. Sitten oli kaapelipuut, joka he vähintään liihoa. Sitten siellä oli tullut liemestä rauhan aikana, kun oli Helmavaara ja Marsa. Viestimiesten ei tarvitse juosta heti. Minä vaan tykkäättiin tuohon. Heti Tallisodan päälle, kun tämähän tuli jo 44. Käskettiin tekemään Tää on tuttu peli. ja yhden kerran. Kolmas se panee. Mun mielestä taisi. Ei kun muurit korvolle. On pari. Pikkutililla välillä hiekeen, ja minä sain ostaneet tuosta hyvin rakentamisen. Minä olen kirjoittanut sen neitikuulla. Sehän hyvä. Minä ollaan erottamassa. Se tuli myöhemmin. 60-luvulla. Sitä miltä saa tuoremmasta. Automartiossahan oli tämä kyynel ensimmäinen. Niin se kyynel, niin.
Miten tää? Hyvät herrat, arvoisat kunniavieraat. Tuossa pyörii pikkusen tommonen videopätkä, joka on tehty tuolla lähellä Turku Askaisten kunnassa. Siellä on Mannerheimin, minun käsittääkseni syntymäkoti, Louhisaaren kartano. Ja sinne on perustettu tämmöinen ritaaripuisto, joka tarkoittaa sitä, että siellä on jokaiselle Mannerheimin ritarille tommonen graniittinen muistopaasi. Mutta tuossa näkyy noissa kahdessa vasemmalla tuossa alalla. Muun muassa tälle ilovansilaisille tälle, no mikä tää on? Niin tuolla on nyt näyttää, minä otin siitä kuvaa, niin se tuo, että se on. Ja sitten se hänen hyvä ystävänsä on se Nykänen, joka on siinä se numero 118. Kävin tuon Onnin luona sitten hänen 101-vuotispäivänä. Niin, tää on sen ritaaripuiston perustamistilaisuudessa tämä video. Ja mietin sitten pyörimään tässä tuosta vähän alkupuolelta, että tää sopii vähän tähän teidän kirkolla käyntiinkin hyvin, eli tää alkaa tästä. Siinäpä saatte juoda kahvia, niin lopetellaan Jumalan palvelusta tässä ja sitten he siirtyvät ulos. Juhla Jumalan palvelus päättyy päätöskerran jälkeiseen hellaseen. Sieltäpä kuuluukin selostus. Herran kirkasta on kasvonsa teille, ja olkoon teille arvoa. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puolesta. Radioamatöörit voimakkaasti mukana tuossa perustamisessa kanssa ja sieltä pitivät sitten tätä juhlayhteyksiä. Yhdessä Paamajan Mikkeliin oli muistaakseni ensimmäinen yhteys ja toinen oli sitten Marskin metsästysmajalle Lopeille ja en muista mikä oli kolmas. Meidän olisi ollut tuohon Paloaukean museoon oli 4. yhteys ja kelit meni niin poikki, että ei kuulunut ei yhtään mitään kuin meidän vuoro. Mikä taajuus? Amatööritaajuus, eli venäläisten mikä kuulutus. Nyt tuottaako? Ai niitä on kilpailu, joo. QST. Se on kuule kalakukko, ei kun tuo puutusten kuppi kilpailu siellä. Mikäs keksiä sinä vielä tekee? Kuuluuko siellä mitä? Tämmönenhän se tämä on. Ja. Tämmönenhän se tämä on. Vuonna 96. Ne ovat kokkeli vielä ketään muista. Kyllä ne aina... Kyllä ne kun tarttuu hauvaamaan, niin kyllä se on selkäytimessä. Siinä on se, että ei ajatella. Ei. Mutta silloin se tulee. Joo. Jos oppat ajatella, miten tuo merkki, niin... Ei tuu mitään. Sieltä ei kuulu mitään. Kuuntelen. Melkein tuli. Onko tämä? On 100.
Tiedät nimiä? Otto Heikki 3, Niilo Tuulee, Otto Heikki 4, Joo, tervehdys. Niin jos sinä otat S, niin se olisi tämmöinen. Sitten pitää pitää tauko ennen seuraavaa.